Terve! Mites teillä? Voi saatana, se on vieläkin tuossa. Jumalauta. Mä ajattelin, että jos se olisi joku tuluva vienyt tuosta vaan. Ei perkele, siinä se töröyttää vieläkin. Kun koiran putki talavella siinä. Tuli se joku urpiainen ja söi sulta silmät päästä. Niin kuin... En ajatellut aloittaa näin, moi! Moi. Tarkoitus sanoa, että minä tykkään Kuopiosta kovasti, että on mulle rakas kaupunki. Ja olen minä vieläkin hänestä huolimatta sitä mieltä, kun minä olen täällä paljon viettänyt aikaa. Minulla on komediafestareilla ja minulla on tätä paljon hyviä muistoja. Siis osa on kyllä vähän outoja. Minä olin niin kuin festari aamuna lähdin aikaisin lenkille tuonne Kallaveen rannalle. Ja siellä minä tulin Niemen kärkeen ja siellä Niemen kärjessä oli huvimaja. Ja siellä huvimajassa oli äijä, jolla oli mukana pornolehti ja yksi olut. Et se ei ollut lähtenyt silleen rietastelemaan, vaan se oli semmonen elegantti julkisten tilojen tumputtaja ennemminkin, että ei sikailla kuitenkaan. Et kun teillä on se kaupunkilehti, jossa lukee, että Kuopio odottamattomia kohtaamisia, niin kyllä se on ihan laitettu hyvin sinne. Se minä olen kuullut ennenkin, että aikana lintu vie madoon, mutta sitten varhainen runkkari varaa huvimaja, niin se on kyllä ihan uusi tieto minulle se. Sehän olisi tietysti, se oli hieno tilanne, minun olisi tehnyt mieli kysyä, että mitä synkkylehtiä sinä luet, vaan se on ollut niin ressaantunut tuo Kapasen Sami muutenkin, että ajattelin, että jos nyt... Antais sen kiilotella sitä puijosarveensa siellä ihan rauhassa sitten. Mut savolaisuudesta tultiin puhumaan ja se on kyllä niinku... Mulla oli vähän vaikea lähteä lähestyyn tätä aihetta, koska mä mietin, onks tää niinku joku juttu, josta voi tehdä jutun? Et onks tää niinku heimo, onks tää niinku joku kulttuuri? Koska jos me ei tehtäis tätä Jenkeissä, niin siellä olisi niinku Appalakien vuoristoon mentäisi. Siellä niinku salametsästettäisiin ja tehtäisiin pontikkaa ja pantaisiin sukulaisia. Siis ei niin paljon kuin Iisalmessa, mutta siis kuitenkin jonkun verran. Mutta sitten minä tajusin, niinku, mulle tuli semmoinen valaistumisen hetki, että ei jumalauta, minä olen ollut väärässä, koska kaikki on savolaista. Kaikki. Maailmankaikkeus on täysin savolainen juttu ja siksi siihen on niin vaikea päästä selville, koska maailmankaikkeutta on vaikea tajuta. Jos me tutustutaan semmoisiin asiaan kuin valo, että kaikki tietää mikä on valo, mutta kun me tutustutaan siihen tarkemmin, niin törmätään ilmiön, että aaltohiukkasdualismi. Se tarkoittaa sitä, että se on samaan aikaan valo aaltojen liikettä ja hiukkasten liikettä. Vittu miten savolainen juttu. Et jos sinä menet valolta kysymään, että pitäisi sinun nyt tietää, että ootko sinä aaltoja vaan hiukka, niin se vasta ihan minun pitäis kuule vaan. Että sinuahan tuo tuntuu ressaava, ei minua niin hirveästi. Ja kvanttifysiikka, joka on meidän uusin ja hienoin fysiikka, se on oikeasti mahtava juttu. Se selittää, että kaikki koostuu alkeishiukkasista. Mutta se alkeishiukkasten vitsi on tavallaan siinä, että ne on kahdessa paikassa yhtä aikaa. Se sama hiukkanen on tässä ja tuossa. Ja sitten vasta kun me tehdään havainto, niin se lukittuu paikalleen. Se on vaikea käsittää paitsi, jos me ajatellaan, että se hiukkanen on vaan savolainen. Että soitanpa olla tuossa, vaan eipä tiedä vaikka olisin tuolla, niin kuule. Eikö minä näe, että sinä olet siinä, ei tee tuo havainno, teet. Ei on minun niskassa tämä kyllä yhtään, että... Että nyt minä ymmärrän, siis jos kaikki on savolaista, maailmankaikkeus on savolainen, niin onhan se nyt siis ymmärrettävää, miksi te ottanut lupsakkaa sakkia. Koska jos minä ymmärtäisin, että mulla on ylin, siis kaikkein ylin hiljainen tieto hallussa savolaisena, ja koko maailmankaikkeus, minä edustan sitä pelkästä olemalla olossa, niin kyllä minäkin kaikki kesäpäivät tuolla Kallaveella niin kuin vetelisin käteen ihan pois huolesta. Kiitos, te olette mahtavaa jengiä!